haastattelu Kajaanin hokijoukkueen jokipojalle. Päättövoittola kisan jälkeen kotiin joku hokivoittoon 4-3. Jokipojien päävalmentaja Mikko Haarukoski jokipojat johti ottelua pari otteeseen, mutta joku kuitenkin taipumaan. Joo, pelattiin erittäin hyvä ensimmäinen erä. Kotijoukkue paransi toiseen kolmanteen erään ja pikkuisen semmoinen kärsivällisyys siinä. Siinä pettiin, kun jätin liikaa välimassa. Kolmanteen saatiin peli on parannettua taas, mutta vastustelun ylärajan rinnalla. Tarkkarit valitettavasti on tämmöistä niin kuin nyt on. Toki ei saatu yhtään maalia, niin siinä voi tyytyvän esitykseen ja sillä tavalla voi rakkareiden osalta. Minusta kauden avasi peliksi hyvä ja valmiita sohtelua. Ei vaan tuo voittoa tullut 3,5 vuotta, ei tullut nytkään. Siinä meidän pitää vielä vaan. Voidaan se johon. Oli. Elämme vuorosta on kymmenetä. On vielä vähemmän kuin koskaan. Muistaakseni kerran, että aikaisemminkin olette hävinneet jatkoajalla tai? Hokin päävalmentaja Petri Manttila, mikä käänsi ottelun lopulta tänään hokin? Joo, oli ajatus, että olisi luistovoiteet olisi luistimen terässä heti alusta, mutta oli ilmeisesti oli kyllä aika tervat sinne laitettu. Ja pojat kyllä näytti hienolla tavalla, että mitä on sitten, kun sarja alkaa käyntiin, että mitä on sitten luistellaan ja taistellaan ja tehdään töitä. Mutta tämä iso muutos saatiin kopissa, että siellä oli tiukka keskustelu, niin kuin tuollaisen suorituksen jälkeen pitää olla, ja saatiin aika monen U-käännös. Ja toinen erä oli mun mielestä erinomaisen hyvä lätkä jo meillä, vaikka tuloksen teko jäi vielä vähän vajaaksi. Ja sitten sitkeästi vaan jaksettiin mennä, ja sieltähän se Karpis Veikko teki sen arvokkaan tasoituksen, jaksettiin tunnettaan. Ja minusta jatkoaika oli tosi vahva meillä, että siinä jo coachin kädekin kävi jo kerran taivaassa, mutta ei pitänyt tuulottaa ennen kiekkoon maassa. Että hieno niin kuin muutos joukkueelta, ja jos tästä niin jotain niin kuin joukkue varmaan oppii, niin on se, että niin aikamoinen haalari pitää päällä olla, että ne pelaajien taito tulee näkyviin. Sanoin tuossa, että aika heikolta näytti yksittäiset pelaajat ulospäin ekassa erässä, ja samat pelaajat näytti sen jälkeen kaksi erää ja sen jatkoen aika hyvältä. Ja valmentaja lämmittää sydäntä silloin, kun oma joukkueen pelaajat näyttää hyvältä. Hyvä jatkoa ja Mikon kanssa koppaa siinä, että mun mielestä oli kyllä vauhdikas ja fyysinen ja tasokas peli näin, niin sarja alkoi. Molemmat varmasti siitä saa sitten voimaa jatkoon. Jos saatiin kokiin kapteeni, niin on pinnatalon tutelemaan. No aloittaisi, tuli vastustajilta haastattelu, oli vähän jalois ensimmäinen erä, mutta sitten päästiin hyvin peliin mukaan ja takaa tultiin ja voitettiin, niin saadaan arvokas voitto ja antaa tuonne koppiin hirveästi. Tyylillä ei niin väliin tähän alkukauteen vielä, että oli saa pisteitä ja mennään eteenpäin. Teit myös tuo hokin voittomaali täällä. Joo, tarjottiin paikkoja siinä muutamaa otteeseen. Yleisölle koko rahalla, vaikka sillä teemalla sitten, että oli aika laittaa siihen rankkareihin sitten, kun tuli sössitty sitä. Ja Mikolta voisi kysyä, Vilkoitsi loukkaantui tuossa kolmannessa erässä, lähti pois kaupalusta, oletko yhtään hyvä sanoa, mitä hän kävi siinä? En osaa sanoa, että enemmän tuli silmissä, päällissä. Eli jonkinlainen aivotarjoitus? No sen aika näyttää, mutta ei ollut ihan terävyyttä. Teiltä oli pudonnut eilisin tietoihin verrattuna kokoonpanosta. Voisi Joona Manninen, Aleksi Elorin ja Mirko Paasa ja sitten luovutus saa vai? Pitää kuunnella. Joo. Kiitos valmentajille, kiitos teille. Se on kääntö täällä, vai isä tuolla?